Tämä itse asiassa tuo jollain lailla tätä keskustelua lähemmäs tätä salaliittoteoriatutkimusaihetta, että monesti niin kuin olennaista on se ajatus, että nämä instituutiot on niin kuin jotenkin perustavanlaatuisesti läpimätiä ja että ne niin kuin, niiden olemassaolon tarkoitus on jotenkin kuristaa kansaa ja ajaa vain tiettyjä hyvin spesifejä etuja. Ja sitten varsinkin, kun tämä koskee niin kuin sitten tiedon välittämistä ja tiedon tuottamista, tämän alan niin kuin auktoriteetteja, tutkivia journalisteja, tutkijoita, yliopistoja ja näin. Mä sanoisin, että siinä vaiheessa, kun se kritiikki on sen tyyppistä, että kaikki nämä vaan valehtelee aivan jatkuvasti, niin semmoista niin kuin kaiken kattavaa, niin silloin monesti siihen sisältyy misinformaatiota, disinformaatiota, just niin kuin kaikenlaisia väittämiä näiden niin kuin tiedon tuottajatahojen vaikuttimista, jotka ovat täysin korruptoituneita.